takatakki takaisin, kiitoksia. Ja jos joku on vaikassa sen nyt pihistää, niin ei mitään hätää, tuo vaan takaisin sen, niin tarjotaan oluetta siihen. Mä kerran itse asiassa heräsin tuolla Tampereella, niin kaveri soitti itse asiassa lateloitte härski soitti, että onks sulla ihan oikea takki päällä? Mä toin mä nyt ihan varmaa on, ja kattelin, että ihan varmaa on pakko. Kaikki auto täällä. Tosiaan katsokaa, että jos on väärä takki lähtenyt päälle siitä, niin äkkiä käykää palauttamaan ylikarro teltalle siitä sitten. Tai tuokaa, jos ette tiedä, missä ylikarro teltta, tuokaa vaikka siihen lavalle teknikoille siitä. Ja Tuomala Henkka, mies, jolla on Suomen pisin. Suomen pisin asuntoauto. Henri Tuomala Henkka, mestari ja olen Tuomala liittänyt mainit. Olen ajanut kaverin kanssa paljon kilpaa. Puimesteella on mennyt. No, aika on voittanut aika monta kertaa, mutta on meikäläinenkin sen niin sanottu kammennut aika monta kertaa, mutta täytyy saada sen kalan ne mestaruudet, mulla ei. Siitä vaan laskee. No niin, Rintakauhojärvi lähtee sieltä sitten. 38 maailmestarin numerolla Janne Rintakauhojärvi Ford Fiestalla Super RC-luokan autolla. Näissä lähdöissä on äärettömän tärkeä. Nyt Skoda katsomassa tässä lähdössä, kuinka lähtee rallikros pystyy Rintakauhajärven Mekotin tuohon ensimmäiseen. Parane valmiina on siellä kirjailin puolella. Mutta harjoitella samalla lähtöjä ja Villehän on mimittänyt jo Rintakauhajärven auton Ford Fiesta siellä, niin ja kohta saadaan sitten vähän ääntä. Hetkinen! Joo, siellä on sisu taitaa olla tällä hetkellä jäänyt sitten liikenneympyrään. Jäikö sinne vähän kokottamaan fotoja? Forsströmi on jäänyt vetämään media-aikaa. Puhuin muuten Ville Forsströmistä, että hänhän on mediassa jo sellainen ilmiö. Peltola kanssa kun driftasi yhdessä tuossa noin. Forsström, kato, parkkera siihen ja rupesi heiluttelemaan porukalle. Jaa, siellä ihan show mielessä sinne moni juoksikin. Oliko ihan tarkoitettua vai tapahtukohan siellä jotain? Kyllä nyt auto liikkuu, pakki ainakin on käynnissä. Mä itse asiassa piikkimiehelle sanoinkin tossa, kun mut haettiin tuolta vähän voitu tossa, ei ole tuolta kukka-asetusta, niin nostettais munaa tosiaan keskelle vaan hengailemaan, mutta takaa sieltä Forsströmin liikkeelle.